nykyään näissä veneissä on yhdessä jos toisessa, niin on hyvät sumput, niin silti niin nyt kun on kesäkuu 25-30 astetta, tälläkin viikolla tulee olemaan varmasti lämmintä, niin vaikka noihin sumppuihin laitetaan vettä, niin jos niihin ei saa uutta vettä tai hapetinta laitettua, niin silloin ne kalat kyllä helposti myös kuolee. Ja kalathan on sellainen, että jos ne halutaan valikoidusti kalastaa, niin pitää myös pystyä päästään niitä tarvittaessa pois, esimerkiksi niitä isoimpia. Tai sitten se, että jos tuntuu, että niitä kaloja ei tulekaan tarpeeksi, niin sen takia on tärkeää, että siis sumpussa oleva vesi, niin se saadaan sitten hapetettua. Ja tämä rapala hapetin on erittäin hyvä siihen hommaan. Helppokäyttöinen. Ja jos ei tätä käytä, niin silti nämä patteritkin kestää pitkään. Eli tuot sisät otetaan vaan aina pois päältä ja päälle. Saadaan myös 15 minuutin sykleissä hapettamaan. Tai niin kuin mä, niin mä useasti vaan pidän sen koko ajan siellä päälle. Tämä on vesitiivis, eli nyt kun laitetaan se tänne näin, niin se rupeaa heti tuottaa sinne happea sinne veteen ja saadaan nämä isomuksetkin pidettyä hengissä. Tämä on hyvin perinteinen paikka, mitä mä kalastan mielelläni. Tämmöistä kun mä etin ahvenia, tai varsinkin kun mä etin välivedessä olevia ahvenia. Niin tässä on tämmöinen tosi syvä kohta, 24-20 metriä, ja sitten on erittäin nopeasti nousee rinne. Ja tämä kerää paljon niin kuin ahvenia tähän ympärille, tähän pikkukalaparvet ajautuu tuohon ikään kuin tuon syvänteen loppuosaan. Ja tässä on paljon suojaa myös niin kuin noille ahvenille olla tuolla matalassa, mutta sitten ne pääsee helposti ruokailemaan sitten tähän syvän reunalle ja syvän päälle. Ja tässä niin kuin useasti näkee sen, että pikkukala parvien ympärillä on paljon pieniä ahvenia, eli tuommoista 25 sentin molemmin puolin olevaa ahventa. Ja sitten ne yksittäiset isommat kalat, niin ne kulkee täällä matalan niin kuin reunoilla isompien parvien ulkopuolella 2-3-4 ahvenen ryhmissä. Ja sitten tosiaankin löytyy myös niin kuin, alueita, missä on hyvin isoja ahvenia, niin ihan täysin yksittäin. Että on semmoista niin kuin, selkeästi ison ahvenen paikkaa. Mutta sitten toinen totta kai, niin kyllähän tältä alueelta niin tulee todella helposti heitettyä paljon niin sitä ruokakoon kalaa, eli puhutaan sitä 30 senttiä plus miinus olevaa ahventa. Eli siinä mielessä niin kuin erittäin hyvä paikka ihan kaikelle kalastukselle, ei pelkästään nyt sille välivedestä heitettävälle ahvenelle. Tai tässä liveskopessa niin mulla on aika pitkä range just sen takia, että pystyn mahdollisimman paljon myös niin kuin etsimään sitä kalaa, haraamaan sitä aluetta. Ja kysehän on just siitä niin, että nyt mä haluan löytää niitä yksittäisiä isoja ahvenia, mitkä siellä ajeessa on, niin on mun mielestä tosi tärkeää se, että pystytään niinku fokusoituun niihin. Että tässäkin niinku on ahven parvia, ahven massaa vaikka kuinka paljon, mutta muahan itteeni kiinnostaa totta kai ne yksittäiset kalat, mitkä siellä kulkee siellä pohjassa tai välivedessä, ne isommat kohteet. Niin sen takia, jos meidän range on liian lyhyt, niin siellä paljon jää näkemättä semmoisia liikkeessä olevia kaloja. Ja nythän se, mikä niin kuin täytyisi niin kuin aina ensimmäisenä niin kuin muistaa, niin yleensä lähtökohtaisesti, jos lähdetään niin kuin siitä liikenteeseen, että miten ne isommat kalat käyttäytyy, niin ne isommat kalathan useasti on niitä just, jotka on tosi kovassa vauhdissa. Eli ne 2-3-4 kalan parvet, niin ne liikkuu kyllä kovaa ja nopeasti. Et se, että jos tuudittaudutaan siihen, niin että se ahven parvi, joka on siellä paikallaan, niin ne isot kalat on siinä ympärillä, niin useasti niin ne kyllä saattaa ne yksittäiset isommat kalat niin välähdellä sieltä ja ne pyörähtelee siinä parven lähistöllä, mutta sitten ne myös niin kuin ihan yhtä nopeasti myös kulkee sitten ohi.
Tässä seuraavaksi on aika mielenkiintoista kuvaa, miten tuommoinen keskikokoinen ahven parvi käyttäytyy tuolla välivedessä. Eli nämä kalat on noin 25 senttisiä plus miinus kaloja. Ja mä itse asiassa tykkään tämän kokoisten kalojen täsmäkalastuksesta ihan yhtä lailla, koska nythän tuossa niin kuin kuvassakin näkyy, nämä kalat on ruokailemassa. Ja yhtä lailla niin ne myös ottaa vieheeseen tosi hanakasti. Ja tuossa vieressä on tommonen tosiaankin alue, missä on suhteellisen matalaa, siellä on suojaa, siellä on ahvenvitaikkoa, siellä on kaislaa, siellä on kivikkoa. Eli selkeästi semmoinen alue, missä ahven tykkää viettää päiväänsä ja viettää suojassa, missä niillä on myös ruokaa. Ja tietyssä ajassa vuodesta ne tykkää kulkea ton syvänteen ja kivikon väliä. Ja tää illan tuulle, niin useasti nämä ahvenet tällä alueella lähtee sitten syvänteen päälle. Eli niin kuin näkyy, niin tuossa on erittäin syvää aluetta ja kova rinne. Eli kovalla rinteellä me myös tarkoitan sitä, että se on myös kallion ja kivikkoinen ja se rinne. Tämä kyseinen alue niin kerää erittäin paljon myös isoja kaloja. Mutta pääsääntöisesti nämä ahvenparvet, mitä tässä kuvassa on, ne on tosiaankin noin 25 senttisiä kaloja. Ja nyt kun me seurataan sitä kuvaa, niin me nähdään myös, mitä tuommoinen ahvenparvi käyttäytyy. Eli siellä todennäköisesti kuoretta on toi pikkukala, mitä ne parhaillaan siinä syö, koska muikkuparvet on selkeästi tiiviimpänä massana kuin nämä kuoreparvet. Ja ahven käyttäytyy hyvin petokalamaisesti, eli myös saalistaa ryhmissä. Ja tässä kuvassakin näkyy selkeästi, kuinka nämä ahvenet kerääntyy tämän kuoreparvien yläpuolelle ja hyökkäilee siellä ryhmänä. Eli ei yksittäisinä ahvenina, vaan koko ryhmän avulla. Ja se on aika tehokasta se saalistaminen, niin kuin näkyy, ne iskee näihin kuoreparviin aika hanakasti. Ja siinä vaiheessa, kun tämmöinen ahvenparvi tosiaankin on ruokailemassa, niin on tietysti meille myös semmoinen hyvä hetki iskeä siihen ahvenparveen. Eli mä käytän hyvin paljon tässä vaiheessa plus minus 7 senttisiä jikejä tuommoisen 10 gramman päällä. Ja heitän tuonne väliveteen noiden ahven parvien luokse ja ne lähtee kyllä tosi harakasti myös seuraamaan sitten näitä vieheitä. Silloin kun me kalastetaan jikeillä tämmöisiä ahvenia, jotka on ajeessa ja selkeästi saalistamassa, niin totta kai voidaan käyttää niin jikejä kuin bladeja, voidaan käyttää spinteilejä, pieniä spinnereitä, voidaan käyttää vaappuja. Mulle itselleen yksi semmoinen isompi ominaisuus oikeastaan on siinä, että sille pystytään antaa myös vauhtia sille vieheelle. Eli jigipäällä on useasti se uittaminen erittäin helppoa ja sille pystytään antaa tosikin paljon vauhtia. Ja sen takia on myös tärkeää, että se vapaa on myös sellainen, että sillä pystyy niin kuin uittamaan ja antamaan sille liikettä ja vauhtia sille vieheelle. Eli tällaisia pehmeitä vapoja mä käytän hyvin harvoin missään kalastuksessa, mutta varsinkaan tämän tyyppisessä kalastussa niin hyvin harvoin, koska mä haluan, että ne heitot pitää olla tarkkoja ja ne pitää pystyä antaa myös sitä vauhtia sille vieheelle. Ja se, mikä ominaista myös tuollaiselle ahvenparvelle on, joka on saalistamassa, on se, että sillä on hirvittävän kova vauhti päällä. Eli usein kannattaa kulkea ihan sieltä vaan, että on perämoottori päällä, ettei mennä pelkästään keulamoottorin avulla, koska tuommoinen parvi niin saattaa liikkua tosi isoja alueita ja tosi nopeasti. Ja semmoinen niin sanotusti sokkoheittäminen välivedessä tai syvänteen päällä, niin se on oikeastaan aika turhaa, että pääsääntöisesti se kaikkein tehokkain tapa on se, että sä pystyt koko ajan sitä parvea seuraamaan ja pystyt heittämään sitä viehettä just siihen tiettyyn oikeaan suuntaan. Ja myös oikeaan aikaan antamaan sille vieheelle vauhtia. Koska on tärkeää, että silloin kun tullaan se parven luokse ja päästään se parven yläpuolelle, niin sitä vauhtia löytyy, että parvesta irtoaa niitä yksittäisiä kaloja sen vieheen perään. Jos me päästetään ahvenparveen alle viehet, niin se helposti saattaa myös säikäyttää sen parven ja sen takia ne kalat saattaa jopa passivoitua siinä kokonaan tai ei niin sanotusti kiinnitä sun vieheeseen mitään huomiota. Ja siihen oikeastaan se live on erittäin hyvä ja isossa niin roolissa tämmöisessä kalastuksessa, koska me pystytään mitottamaan sitä meidän uittinopeutta ja syvyyttä, missä me uitetaan sitä viehettä. Se oikeastaan yksi tärkeimmistä huomioista on omassa kalastuksessa ollut se, että osataan tunnistaa niiden kalojen kokoja. Eli nyt esimerkiksi kun puhutaan 2-3 kalan parvista, niin välttämättä se meidän näyttö ei näytä niinkään edelleenkään siltä, että se kala olisi hirvittävän paljon isompi kuin tuossa isommassa parvessa. Mutta sen avulla me pystytään totta kai tunnistamaan, että se kalan koko on taas parempi.
Eli meillä on kuitenkin tosi tärkeää se, että me tiedetään, että minkä kokoisia kaloja me kalastetaan. Koska jos me nyt löydetään tuommoisia 2-3 kalan parvia, mitkä aktiivisesti kulkee siellä välivedessä, niin me voidaan jo sen helposti sen niin sanotusti pienen parven ansiosta niin päätellä sen kalan koko. Jos me nähdään tuommoinen kymmenien tai jopa satojen ahvenien parvi, niin me voidaan myös totta kai päätellä, että se keskikoko siinä parvessa on pieni. Eli olisi tosi tärkeää se, että opittaisiin tunnistamaan, minkä kokoluokan kaloja me kalastetaan. Totta kai, jos me halutaan sitä kalaa ruokakalaksi, halutaan niitä 25-30 senttisiä kaloja, niin silloin meidän pitää etsiä vain niitä parvia, koska sitä kautta me saadaan varmemmin sitä kalaa tuolta välivedestä ja syväteiden päältä. Sitten taas toisaalta, jos me halutaan mahdollisimman isoa, niin me voidaan myös ne parvet jättää ihan kokonaan rauhaan. Oikeastaan voitaisiin katsoa näitä vieheitä, mitä mä niin itse eniten käytän sillä, kun mä kalastan ahventa tällä kesäkuussa. Ja varsinkin kun mä heitän täsmänä ahventa, niin tässä on oikeastaan tärkeimmät tämän hetken vieheet. Totta kai joitain värejä muuttuu ja tulee aina uusia ja joku hetki, niin joku tietty väri toimii paremmin. Mutta pääsääntöisesti ne pyörii näiden vieheiden ja viehemallien ja brändien ympärillä. Et täältä kun lähdetään katsomaan, niin sevrovieheet on se sitten tämä niin kuin normaali ahven tai savuahven tai vastaavat, niin tämä on yksi tärkeimmistä, niin kuin kokona tärkeimmistä ja vieheinä yksi tärkeimmistä, mitä mä käytän. Nämä sevrovieheet, ensinnäkin nämä on eläviä, nämä on todella tarkkaa imitaatioita, pois lukien nyt totta kai toi Fairtail-pyrstö, mutta nämä menee erittäin tarkasta imitaatiosta. Ja tämä kaikki oikeastaan tämän koko luokan viehet, nämä on hyviä, kun puhutaan kuha- ja ahvenen kalastuksesta. Sitten se oikeastaan se suurin porukka, mitä tulee käytettyä, niin on totta kai keitäkit. Vastaavat vieheet löytyy totta kai sitten. Diamond Tournamentti. Ja mä käytän näissä keitäkissä tosi paljon näitä luonnonmukaisia värejä. Eli mä en niinkään fantasivärejä hirveästi käytä. Jonkun verran saadaan käyttää niin kuin kirkkaita vihreitä tai vähän pinkkiä, jonkun verran violettia, mutta pääsääntöisesti varsinkin silloin, kun me heitetään ajeessa oleville ahvenille, niin ihan luonnonvärit on todella hyviä. Mutta ihan yhtä lailla samalla tavalla ne kivikoissa ja pohjajigauksessa. Ja tämä ei missään tapauksessa ole liian isoja, kun puhutaan 3,5-4,5 tuumasista vieheistä, niin ne missään tapauksessa on liian isoja. Et silloin, kun mietitään isompaa ahventa, niin täytyy muistaa, että tämä on se koko luokka, mitä ne tuo järvillä syö. Eli ei ole yhtään liian iso, eikä kannata pelätä tätä näin. Silloin kun ahvenen koko nousee 35 tietämiin, niin se keskikoko, mitä se syö, on myös niin kuin iso. Pultiitsi ei oikeastaan voi niin sitten taas ohittaa. Eli tämä profiili, tämä elävyys, nämä värit, ne on tosi makeita. Eli pultiitsiä tulee käytettyä paljon. Ja on se sitten niin pohjalinjajikauksessa, kun on se sitten välivesikalastuksessa, niin se on just tärkeimmistä. Sitten mulla oikeastaan täällä on orkaa, on sirppipyrstöstä tai sitten perinteistä orkaa, small fishia. Mä käytän jonkun verran Mikadon vieheitä johtuen tuosta katkopyrstöstä, eli se tekee siitä vieheestä elävän, mutta se toiseksi tällä on aika makeita. Eli tähän aikaan esimerkiksi tämä kyseinen väri on toiminut todella hyvin. Ja se miksi se toimii niin hyvin, niin oikeastaan on sitten se, että se jäljittelee varmasti aika paljon sitä kuoretta, mitä ne kalat syö tuolta, sitä pientä muikkuu. Niin tämä kyseinen väri on toiminut todella hyvin Mikadossa. Ja sitten ei oikeastaan voi myöskään unohtaa sitten näitä meidän saksajigejä, eli siellä on paljon sellaisia värejä tuolla saksajigeissä, mitkä
puhutaan kuitenkin niin sanotusti bulkkijikistä tai aika edullisesta ja perusjikistä, mutta näitä värejä ei oikeastaan löydy mistään muualta, mitä siellä on. Ja sen takia mä suosittelen katsoa ihan sitä niin sanottua laarijikikin, eikä aina tarvitse katsoa sitä kaikkea kalleinta jikiä. Ja kun me mietitään noita päitä, niin pääsääntöisesti se pää, mitä mä käytän, niin on 10 tai 12 grammanen. 1/0 tai 1 koukulla oleva, vähän riippuen nyt jikistä. Eli nyt jos me puhutaan niin kuin pienemmistä keitäkeistä tai daivan tornamenteista, niin näissä on tärkeää, että ei käytä liian pitkääkään koukkuu. Ja sitten kun me mennään taas isompiin keitäkkeihin, niin on tärkeää, että se koukupituus on kuitenkin semmoinen, että sitä voidaan niin kuin rehellisesti, niin kuin se viehe voidaan pujottaa siihen koukkuun kunnolla, se tulee tarpeeksi pitkälle. Mutta se, että me heitetään 5 grammasta tai 7 grammasta, niin me en oikeastaan näe hirveästi suurta syytä siihen, koska se 10 grammanen niin uppoo nopeammin ja se on ihan yhtä lailla helppo käyttää kuin nuo kevyetkin jikit.